Parasta kesässä on se, kun saa viettää aikaa läheisten kanssa ja ladata akkuja oikein kunnolla. Kesässä on parasta, kun on lämmintä ja saa olla ulkona. Parasta mun kesässä on mökkeily, paljuilu, hyvässä seurassa. Kesä. Parasta kesässä. Autoalan tyyppinen pitäisi varmaan sanoa, että kesäauto. Mutta ei sit kuitenkaan ehkä ole. Fillarointi on mulle se kovin juttu. Eikä silleen spandex ja sykevyö tyylillä, vaan ihan silleen rennosti. Hietsyöbäkki.